Lehtinen pelaa vauhtiin, turkulaisen potku riittää. Ja siinä on Suomelan vetopaikka ja ikävästi nyt loukkaantuu Pelicans pelaaja. Tässä ei peliä pistetä poikki, vaan Kaltevalle vielä vetopaikka tulee. Ja kyllä sieltä Björninen nousee pystyyn, mutta ei pysty kyllä jatkamaan peliä. Nyt on ikävä paikka, ei pidä Björnisellä jalka alla yhtä, mutta katsokaa miehen taistelua! Siinä on Suomelan tonttia kiekko maaliin. Björninen loukkaantuu kesken alivoimavaihdon. Peliä ei pistetä poikki ja lopulta JYP pystyy sahamaan Antti Suomelalle tekopaikan, mutta maalista huolimatta tässä on vaihdon soturi. Hannes Björnisellä ei pidä edes jalka alla. Hän on 10 sekuntia jään pinnassa, kipua pystyyn ja yrittää yhdellä jalalla jatkaa kamppailua sisukkaasti. Eilispäivänä Pelicansilta loukkaantui 2 hyökkääjää samassa ottelussa. Nyt poistuu Hannes Björninen. Tässä tämä Björnisen tilanne nähdään. Turkulainen tulee kovalla vauhdilla sieltä laidan puolelta. Ja tässä ilkeästi jalka taittuu. Voi